Paskotetaan yhdessä Nokian puhelimen laturi osa 2. Näyttää paskottuvan hienosti. Nokia. Nyt? Tässä on toi Nokia puhelimen laturin toi töpseli, jossa täällä on ne jutut, mitkä ottaa siihen kiinni, mitkä ottaa tänne kiinni. Sitten tämä oli tässä, niin ehkä se pitää tätä tälleen, sit se pystyy paremmin ottaa, kun tässä on nämä jutut, niin nämä ottaa siihen kiinni, niin se virta tulee näistä, sit se menee tähän ja sitten jossain tässä oli sellainen piuha, mikä menee siihen ja Siitä lähtee johtaja, puhelimen. Sitten siitä lähtee johtaja ja sitten se menee puhelimeen ja sitten menee puhelimen virtaa silleen. Ja kiitos katsomisesta. Nähdään taas ensi videossa. Moikka!